va. On m'a dit qu'il y avait le prix alcool.
Niin oliko se täällä? Minä sinun sanoin jotain kuvaa ja silloin Ja nyt mennään eikä katsella mitään hintoja. Mä vähän tuuppaa.
I'll give you a call.
What to do? I'm just recording all this way, and after that I put it time lapse. It's a little bit faster. Good. Okay, see you. Okay, bye. See you.
小狗哎！
的一直害怕。对呀。狗狗一直疯狂乱动。约克夏，我们家养过约克夏。啊！我可能是想要帮他狗狗洗个机。礼拜吧，那礼拜啊，对啊。
Therefore. I can't imagine what should be for me.
네.